Itä rallissa oli sattunut pahanlaatuinen onnettomuus. Siellä on ainakin 4 loukkaantumisen johtunutta ulosajoa ollut tänä päivänä. Ja nyt tässä on yksi auto mennyt ympäri ja törmännyt puuhun ja kartturi ollut sitten tajuuttomana. Itäralli on tämmöinen SM-tason rallikilpailu täällä Joensuussa, jolla on hyvin pitkät perinteet. Ja parina edellisenä vuonna se on ollut talvirallina ja nyt tänä vuonna se oli kesäralli. Se on tuonne asti vetäis. Se on törmännyt, kato vittu, mikä hyppy tuon puuhun, kato. No, noin korkealle. Hyvin on koivu kestänyt, ei ole mitta tuossa. Päästiin siihen onnettomuuspaikalle, niin ensimmäisenä ihmeteltiin, että kuinka tuosta autosta on joku voinut ylipäätään selvitä hengissä ulos, mutta sitä kun lähemmin tutkailtiin, niin huomattiin, että turvakaaret oli onneksi kestänyt lähes täysin ehjinä, että ainut mikä oli mennyt ryttyyn, niin kaikki muu pelti siitä ulkopuolelta. Tämä törmäyskohta oli noin vyötärön korkeudella maasta, että auto on ollut ilmalennossa jo siinä vaiheessa, kun se on siihen koivuun kopsahtanut ja siitä pyörähtänyt muutamalla voltilla pellolle. Välittömästi tämän ulosajon jälkeen siihen oli tullut paikalla katsonut rallikansaa juosten auttamaan. Ja he oli auttanut autosta tämän kuljettaja ulos. Auton kuljettaja selvisi lähinnä säikähdyksellä, että jotain pieniä vammoja oli tullut, mutta kartturi oli palannut pahasti. Tuo edellinen rikoskoe, jossa onnettomuus oli tapahtunut, niin siinä päivän mittaan tapahtunut muitakin onnettomuuksia useita, niin kilpailujärjestäjä päätti keskeyttää tuo erikoiskokeen kokonaan sen takia, että siinä ei ollut niitä ulosajoja niin paljon, että tulivat siihen tulokseen, että on liian vaarallinen pätkä.